Moi, olen Antti Kivelä Asuntomyyjät.comista. Tervetuloa tänne Myllypuroon tutustumaan juuri tyylikkäästi kauttaaltaan remontoituun kolmioon. Metro ja Myllypuron ostoskeskus ovat lyhyen kävelymatkan päässä asunnolta. Lähdetään tutustumaan itse asuntoon. Koti sijaitsee laajasti peruskorjatun ja hissillisen taloyhtiön viidennessä kerroksessa. Suuren olohuoneen sisustat helposti oman tarpeidesi mukaan. Asukkaiden yhteiskäytössä ovat muun muassa saunaosasto, pesula- ja kuivaushuone sekä pihallaan vuokrattavia autopaikkoja. Olohuone jatkuu tälle länsiparvekkeelle. Lasituksen ansiosta tila on käytössä lähes ympärivuotisesti. Kun haluat katsomaan asuntoa, ole yhteydessä minuun. Nähdään esittelyssä.